No niin, kato, nyt on kirkas valo, näkyy naamasta uurteet. Kello on aika varhainen aamulla, mutta päätin tehdä video. Kello on 4:30. No niin, se on 4:30. Niin, toi farmakraattinen inkvisitio, niin ja toi on vähän isolla toi zoomi. Mä vähän pistän taaksepäin sitä. Niin ei oo toi mun pää liian iso. Toi valokin vois vähän laittaa tosta noin. No niin, nyt on naaman värikin kunnossa. Niin mä vetelen nää kaikki nää videot nykyään ihan hatusta, mä en kirjoita niitä alkuunkaan. Eli tää farmakraattinen inkvisitio on semmonen YouTube-video, josta mä laitan teille linkin tonne kuvauskenttään. Ja siinä on se idea se, että aikanaan oli näitä samaaneja. Ja nämä samaanit oli tämmösiä niinku taikamiehiä, tiedätkö, tämmösiä velhoja. Ja ne keräs, ja ne oli näitä niinku kansanjohtajia, eräänlaisia niinku heimopäälliköitä. Ja nämä samaanit tunsi luonnon salat. Ja siitä tulee meidän taruston joulupukki. Eli kun Suomen kuningas sitten aikanaan karkotettiin tanskalaisten tai joidenkin muiden katolisten niin takia tonne Korvatunturille, niin tää joulupukki, niin siitä tuli tämmönen mytologinen hahmo. Että kansa ei unohtanut juuriaan, vaan se niin kuin, siitä tehtiin tämmönen joulun henki, joka sitten tuli, että aikanaan joulupukki oli aika kylmäävä kaveri, että sehän istui pääkallojen päällä ja se oli enemmän niin kuin kuoleman symboli kuin elämän symboli, että se istui pääkallopinojen päällä ja se oli pelottavaa, mutta sitten Coca-Cola ajatteli, että mutta se on kuitenkin lahjoja, että se joulupukki, niin joka symboloi mytologiassa Saturnuksen jumalaa, eli viikatemiestä, Green Reaperia, niin se on se sadonkorjuun jumala, joka sitten niittää sitä elonviljaa. Mutta tämä joulupukki, niin Suomessa, niin siihen liittyy paljon tämmöistä symboliikkaa. Vähän niin kuin Saturnukseenkin. Että silloin kun aurinko on kuolleena 3 päivää, niin silloin tämä viikatemies käy kierroksella. Ja se on se musta aurinko tavallaan. No kuitenkin nämä samaanit, niin Etä-Amerikassa esimerkiksi tämä Amerikan Siperian samanismissa on sitten tämä pakkasukko. Ja tämä joulupukki-tarina on niin kuin tämmöinen niin kuin kokoelma suomalaista kuningastarustoa, suomalaista samanismia ja venäläistä samanismia, Siperiasta kotosi olevaa samanismia. Esimerkiksi Suomessa joulupukki tulee ovesta, mutta Amerikassa se tulee savupiipusta. Ja tämähän on vaan tarustossa tapahtunut virhe, eli aikanaan Siperiassa niin talot tuli lumen saartamiksi keskellä talvea. Ja talojen katoissa oli luukku, josta kuljettiin sisälle ja ulos, koska oli paljon helpompi kulkea sieltä katolta, kuin aina vittu joka lumimyräkän jälkeen lapioida se polku auki. Niin se, että joulupukki tulee savupiipusta,
niin se on puhtaasti kulttuurillinen niin kuin tavallaan selitys se, että miten se tulee niin kuin katosta mukaan, se joulupukki. Mutta se joulupukki on sama. Ja sen takia Siperian shamanismissa niin on sukka, joka laitetaan uunin eteen ja sitten se samani pudottaa sinne sen lahjan, tai joulupukki. Niin tää on hallusinogeeninen sieni, eli kärpässieni, joita tää samani on kerännyt. Mutta se, että se kärpässienen kuivaaminen pitää kestää vähän aikaa, että se myrkky siitä niin kuin hajoaa ja sitten se hallusinogeeni niin kuin säilyy. Ja sen takia esimerkiksi joulukuusessa on koristeet. On sen takia, että se samani, joka keräsi niitä kärpäsieniä, niin se laittoi ne kärpäsienet kuivumaan sinne kuuseen. Eli se tavallaan koristeli sen kuusen niillä kärpäsienillä. Ja sen takia monet joulukuusen koristeet on punaisia, joissa on valkoisia pisteitä. Itse asiassa vanhimmat löydetyt nämä kuusen koristeet on just semmoisia, missä on. Se kuvailee sitä kärpäsienen lakkia. Ja sitten kun nämä samanit veti näitä sieniä aivan saatanasti, niin ne ajoi niillä poroilla. Niin sen takia joulupukki lentää poroilla taivaalla on se, että kun se samani on vetänyt ne sienet, niin se on lentänyt niillä poroilla siellä niin kuin lumikentällä. Ja se on tuntunut, että se lentää taivaalla. Niin se ajaminen lentävillä poroilla, niin se on kuvailu siitä tripistä, minkä se samani saa, kun se vetää niitä sieniä. Ja tää tarusto joulupukista niin perustuu käytännössä suomalais-siperialaiseen muinaiskulttuuriin. Ja se on hyvä lopetus tälle videolle, koska mä laitan sen videon tonne kuvauskenttään, joka nimi on Pharmacratic Inquisition, koska mä vedän tämän videon ihan vaan ulkomuistista ja voi olla mä muistan jotain asioita väärin. Moro!